sitten hyvä hyppy eteenpäin. Pakan reisilihasten työ tulee loistava ja totta kai käsi hartialihasten työ. Pysäytys tuolla alhaalla. Staattinen hyvä pysäytys, jarruttava työ. Siellä haetaan tasapaino. Kädet jää ylös, kun ollaan kyykkyasennossa. Noin. Ja pidä huolta siitä, että et päästä selkää karkaamaan notkolle, kun kädet me heilahtaa tuonne ylös. Ettei ei liian pitkälle yritä niitä käsiä kohti kattoa viedä. No ja pitää huoli, että polvet pysyy linjauksissa jalkaterien kanssa, kun alas. Tässä on vähän, vähän kapeammalla jalat. Nyt voidaan kokeilla myös, että jalat otetaan sitten selvästi leveämmälle siellä. Silloin saadaan kovempi työ pakaralihaksi, mutta täytyy pitää huoli, että polvet kääntyy sinne jalkaterän päälle, että auki kiertoo lonkista voimakkaasti. Kädet heilahtaa ylös, niin silloin pystytään tukemaan ne hartiat alas, ei karkaa hartiat korviin.